No niin, siellä tullaan. Kato. Ollaan Rovaniemellä porokisoissa. Erikoinen kisa, ja tänään oli vaaliväittely tuossa Coffee Houseissa ja Etron kanssa vedettiin sitä. Oli kiinnostavia juttuja. Puolukka, vodka, snapsi. Maistuu miehelle kuin naiselle. Ah, nyt Rovaniemen stadion, Ropsin stadionilla. Tää poikkeaa normaalisti jalkapallopelistä siitä, että tätä pelataan porojen kanssa. En ole koskaan nähnyt noin monta poroa samaan aikaan samalla kentällä. Mikä tässä on idea? En tiedä, rehellisesti. No niin, me oltiin tässä vaalipaneelissa. Vedettiin Etron kanssa vaalipaneeli. Minkälainen sun mielestä se oli? Mun mielestä oli hyvä. Okei, siinä oli vähän tietysti semmoista poliittista ympäripyöreitä, mutta noin niin lähtökohtaisesti oli hyvä, hyvä paneeli. No, mikä oli se paras kysymys, mikä siellä oli? No, mä luulen, että tämmöiset alueelliset jutut, miten oikeasti, kun Suomi on suuri maa, että miten Lappi pidetään asutettuna, se on ainakin tärkein, en mä tiedä, oliko se paras kysymys. No saatiinkohan me siihen vastaus? Ei oikein. Ei. Syntyvyyden kautta yritettiin ja miten syntyvyys lisätään. No mehän tiedetään sun kanssa, miten sitä lisätään, mutta miten saisi ihmiset innostumaan. Siitä, mitä me tiedetään. Niin, ja me ei kerrota sitä muuten teille. Joo. No, nyt me ollaan tässä poro kisassa. Joo. Ja seuraavaksi me mennään Liike Nytin tuonne tapahtumaan, eikö niin? Kyllä, vaaliteltoille. Vaaliteltoille. Miltä tää on vaikuttanut? No kyllähän Rovaniemi kiva paikka. En mä pistä ollenkaan pahaksi olla täällä. Ja tosi kivat keli, varmaan 3-4 lämmintä ja luntaa vielä. Okei, kohta lähtee porot juoksemaan. Kattellaan. Menee tosi kovin, vauhdikkaammin kuin tuonne vinttikoira. Ei noit saa juoksemaan kiinni millään. Nyt on poroajoulun palkintojen jako tässä meneillään. Siellä on poromestarit saa ensimmäisen, toisen ja kolmannen palkinnon. Aika monta pussia, siinä on melkein kaikki saa näköjään palkinnon. Syömään menty aika. Onko vähän sellainen niin kuin lappimainen ravintola? Eikä mitään vähän. Tunnelma on kyllä tosi, tosi kiva. Tää soi tämmönen vanha kansan joikku ja saamelaiset juoksittelee pitkin ja poikin baariin. Tosi kiva meininki. Minkälainen päivä on ollut? No aika vauhtipitoinen. Vähän vaalipaneelia ja sitten pöräytettiin noi kilpailut, porokilpailut ja nyt sitten illallinen ja ties mitä. Mitäs sä meinaat tänään vielä saada aikaiseksi? No varmaan aikaiseksi en kauheasti mitään muuta kuin murheita ja huolia, mutta jos nyt saisi iloista mieltä siinä sivussa. Puolukka, vodka, snapsi, maistuu miehelle kuin naiselle ja sulle. Voi pojat. Niin voi pojat, se sanoo. Ja sitten juo. Jeti, miten menee? Voi pojat. Jeti, miten menee? No niin kuin näette, pikkasen sateista meininki, mutta tunnelma on hyvä täällä Jyväskylän ytimessä ja vaaliteltoilla. Ihmisiä jonoksasta. Rummakko, mitäs menee? Ihan hyvin. Sadeessa se loppuu. Onko käynyt ihmisiä täällä? Kyllä on. Ihan mukavasti. Oletko tyytyväinen? Olen ollut tänään. Meneekö täältä läpi joku? Kyllä meni. Yksi meni? Yksi ainakin meni. Hyvä. Sitten ne on kyttävästi. No niin, että miten se reissu on nyt mennyt kaiken kaikkiaan?
No kaiken kaikkiaan on mennyt kyllä hyvin. Tää on ollut aika pitkä reissu. Tässä on lennelty sinne sun tänne Kokkolan kautta nyt viimeksi Jyväskylään. Niin, 6 tuntia oltiin koneessa äsken. Päästiin Rovaniemeltä Jyväskylään. Mutta matkailu avartaa ja on tää kiinnostava käydä katsoa. Täälläkin on hyvä meininki mun mielestä. Kyllä. Teltta on ihan täysin. Joo. Sitten kohta lähdetään tästä sitten Helsinkiin päin ja joo. Pari 3-4 tuntia tästä pyöritäisi mennä. Se on just näin. No niin, nyt ollaan kierretty tässä vähän Suomea ja käyty Rovaniemellä ja oltiin Jyväskylässä katsomassa vaalipuuhia ja tämmöstä tää vaalihomma on, joutuu seisoo tuolla ulkona ja mutta on mukava tavata erityyppisiä ihmisiä ja ihmiset alkaa ymmärtää mikä liike nyt on ja hyvä pöhinä on päällä ja sen mä sanon, että antaamuksella tehdään tätä hommaa ja uskotaan siihen, että tämä palkitaan jossain vaiheessa vielä ja saadaan hyvä tulos vaaleihin. Tämä oli kiva keikka ja kiitos Jetro, että olit mukana.